No niin, hyvää huomenta kaikille, ketkä olette jo linjoille päässyt ja tervetuloa tähän Data Enterin järjestämään tekoälywebinaarin tehokkaampaa bisnestä tekoälyllä. Minun nimi on Joona Kuronen ja toimin tässä Data Enterillä myyntipäällikkönä ja ennen kuin pääsetään niin sanotusti päivän pääesiintyjä lavalle, niin kerron ihan lyhyesti Data Enteristä, jos ei vielä kaikkien kanssa ihan tuttuja olla. Eli Data Enter on tämmöinen modernien IT-palveluiden asiantuntija, joka auttaa asiakkaita siinä liiketoiminnan kehittämisessä ja tehostamisessa ja siinä, että ympäristö toimii ja kehittyy sen liiketoiminnan mukana. Ja niin kuin nämä Data Enterin palvelut aika hyvin mukautuu niin kuin sinne suurille ja pienillekin toimijoille ja skaalautuu just niihin asiakkaiden tarpeisiin ja vaatimuksiin. Mutta webinaarista vielä sen verran, että webinaarin aikana voitte laittaa näitä kysymyksiä tuonne chattiin ja niihin sitten vielä pureudutaan tuossa webinaarin lopuksi, mikäli aikaa jää jäljelle ja täältä meidänkin päästä sitten niihin chat-kysymyksiin voidaan tuohon chatin puolelle vastailla. Mutta nyt päästetään itse päivän pääpuhuja lavalle, eli ole hyvä, Kajaanin ammattikorkeakoulun lehtori Pekka Huttunen. No niin, hyvää huomenta. Kuuluuko sinne päin? Hieno juttu, siis kuuluu. Hyvä. Ja pistetään vielä tuosta tuo esitys jakoon, niin päästään liikkeelle. Noin. Eli pidän tässä semmoisen noin 45 minuutin esityksen aiheesta tekoäly. Ja sitten sinne loppuun on tosissaan varattu noin semmoinen 10 minuuttia kysymyksille, joita voitte sitten laittaa tuonne chattiin. Ja koska niin kuin kaikki olette huomannut, niin toi tekoäly tässä vaiheessa kehittyy tosi huimaa vauhtia. Julkaisuja tapahtuu lähes viikoittain, erilaisia uusia teknologioita tulee esille. Niin pyrin tässä katsomaan asiaa tämän hetken näkökulmasta. Tilanne voi olla esimerkiksi puolen vuoden päästä jo hieman toisen näköinen, mutta tavoitteena on se, että saatte semmoisen kokonaiskäsityksen aiheesta, mitä tekoäly on ja mitä siihen liittyy. Mutta lähdetään käymään asiaa eteenpäin. Lyhyesti minusta, siis Pekka Huttunen nimi, ja noin 20 vuotta toimin Bittiumilla teollisuudessa erinäköisissä suunnittelutehtävissä, järjestelmäsuunnittelussa ja vastaavissa. Ja noin 5 vuotta sitten olen nyt tuossa opettanut datasta tekoälyn koulutusohjelmassa Kajaanin ammattikorkeakoululla. Ja pääsääntöisesti noin opetustehtävät liittyy datan käsittelyyn, syväoppimiseen, luonnollisen kielen käsittelyyn ja erinäköisiin tekoälyprojekteihin. Mutta mennäänpä sitten itse asiaan. Eli jos katsotaan taustaksi vähän tätä, että no missä vaiheessa tekoäly on teknologiana, niin tässä on Gartnerin tutkimuslaitoksen esittämä näkemys aiheesta. Tämä on pari vuotta vanha, kesältä 2023, mutta antaa kuitenkin hyvin kuvaa siinä, että missä ollaan menossa. Ja täällä alhaalla näkyy aika-akseli, jossa vasemmalla on uudet innovaatiot, eli joku uusi keksintö, vaikka tutkimuksesta tullut uusi idea aiheeseen, joku tekniikka, ja oikealla sitten ihan on tämmöiset vakiintuneet tekniikat, vaikka polttomoottori tai auto, niin semmoisia, jotka on päivittäisessä käytössä ja kehittyvät pikkuhiljaa, mutta toimivat ihan niin kuin jatkuvasti. Ja nyt jos ajatellaan tekoälyä tällä käyrällä, niin tekoäly on täällä vielä suurelta osin täällä alkuvaiheessa.
Eli täällä, jossa on paljon julkista keskustelua, hypeä aiheesta, mutta ei vielä olla päästy sinne, että tekoäly olisi tämmöistä vakiintunutta teknologiaa. Pisimmällä tekoälyn näkökulmasta on ehkä tämmöiset konenäkösovellukset, ja tämä suuret kielimallit on ehkä jossain täällä hypeen korkeimman piikin välillä ja sitten täällä vakiintumisen välillä. Vaikea sanoa tässä vaiheessa, missä kohtaa, mutta jossain täällä. Eli tekoälymallit, nämä suuret kielimallit, niin kehittyy koko ajan, mutta edelleenkin se, että minkälaisiksi ne tulee olemaan sitten, niin varmasti muutoksia vielä tapahtuu. Ja lähdetään katsomaan asiaa näiden suurien kielimallien kautta. Eli tekoälyhän on muutakin kuin näitä suuria kielimalleja, mutta koska nämä on nyt paljon julkisuudessa esillä, niin lähdetään tätä kautta tähän aiheeseen. Eli vasemmalle listasin tänne muutamia eri kielimalleja. ChatGPT tietysti on näistä kaikista tutuin. Sitten on Googlen Gemini. Sitten on Metan, eli entisen Facebookin Llama-mallit. Ne on avoimen lähdekoodin malleja, kun nämä kaksi ensimmäistä oli suljetun lähdekoodin malleja. Ja sitten tuolla viimeisenä nyt on tuo DeepSeek, josta nyt on viime aikoina uutisoitu tosi paljon, joka on siis kiinalainen malli. Ja miten tämä kertoo tätä nopeutta, miten asioita tapahtuu, niin siinä vaiheessa kun tein tämän tuossa tammikuun alkupuolella tämän esityksen, niin vielä tätä DeepSeekia ei sillä tavalla julkisuudessa näkynyt niin kuin tällä hetkellä on. Mutta mitä nämä suuret kielimallit sitten ovat, niin eli niiden tekoälymallien fyysinen koko, paljonko ne vaatii tallennustilaa tietokoneelta, niin on 70 1700 miljardia parametria. Eli tarkoittaa, että tuommoinen 300 gigatavusta niin tuonne 7 teraan on näiden fyysinen koko. Eli esimerkiksi läppärin muistiin niin tuommoinen malli itsessään ei edes mahdu. Ja koulutusdatana näissä käytetään likimain kaikkea netistä ilmaiseksi saatavaa tekstitietoa. Eli on ne sitten suomenkielistä, englanninkielistä, millä tahansa kielellä, ja sitten taas lähtökohtaisesti Wikipediat ja uutissivustot, joista asioita saa ottaa ilmaiseksi, niin ne, mutta sitten siellä on paljon muutakin materiaalia, mitä netistä löytyy. Ja koulutuksessa niissä on käytetty grafiikkaprosessoreja, eli niiden koulutukseen ja tekemiseen tarkoitettuja erityisiä ympäristöjä. Ja nämä lukemat, mitä tässä nyt käyn läpi, niin on ChatGPT:n koulutuksesta, GPT-4, ja ne on tuommoista linkistä, mikä tuolla alla näkyy. Eli eivät ole ChatGPT:n tämmöisiä virallisia lukuja, vaan arvioita siitä, ja niistä erilaisista lausunnoista johdettuja. Eli siellä on ollut 25 000 GPU-prosessoria ympäristössä, jossa se koulutus on tehty. Jos vertaa esimerkiksi tuohon Kajaanissa pyörivään Lumi-supertietokoneeseen, niin se on noin 4 kertaa enemmän laskentatehoa, mitä Lumi-supertietokoneen GPU-prosessoreissa on. Koulutusaika oli 100 päivää, eli reilu 3 kuukautta koulutuspyöri, ja energiankulutus tuommoinen 50 gigawattituntia, eli vastaa pyöreästi tuommoista vajaan 3000 sähkölämmitteisen omakotitalon vuosittaista sähkönkulutusta. Ja arvio siitä, paljonko se koulutus maksoi OpenAIlle, niin on noin semmoinen 60 miljoonaa.
Eli jos näitä lukuja katsoo, niin nämä on tosi isoja ja tarkoittaa siis sitä, että ei näitä suuria kielimalleja pysty tekemään muut kuin nämä suuret toimijat, joilla on paljon tutkimusta ja tekemistä aiheenpiirissä. Ja ihan vertailun vuoksi tuonne nostin tuommoisen luvun sitten viimeiseksi, eli Google-haku vie noin 0,28 wattituntia, ja jos te kysytte jonkun kysymyksen ChatGPT:ltä, niin se vie arviolta noin 1,1 wattituntia energiaa. Eli siinä on noin tuommoinen nelinkertainen ero. Joistain lähteistä löysin luvun 10-kertainen ero, mutta antaa kuitenkin mielikuvaa, että se vie enemmän energiaa ja vastaa tuommoista noin 10 minuutin 60 watin lampun päällä pitämistä. Eli noista luvuista saa käsityksen, että kohtuu isoista kokonaisuuksista on kysymys. Ja vaikka nyt tuo DeepSeekin tulo niin on tuonut sitä tilanteita, että ne mallit ehkä pienenee, ehkä tulee tehokkaammiksi, niin siitä huolimatta ei niitä ihan kuka tahansa pysty tuommoisia kielimalleja lähteä tekemään tyhjästä. Eli se on kuitenkin kohtuu kallista ja vaativaa työtä. No, se ei tarkoita sitä, että me ei voitaisi käyttää noita valmiita kielimalleja, eli totta kai me voidaan käyttää niitä monellakin eri tavalla. Ja monesti tulee eteen, että me voidaan tehdä tämmöistä mallien muokkausta, eli fine-tuningia, eli lähdetään ottamaan tuommoinen valmis iso kielimalli ja muokkaamaan sitä siihen meidän omaan käyttötarpeeseen, omalla datalla. Ja lähtökohtaisesti niin tämä on mahdollista ja tehtävissä. Esimerkiksi Azurelta löytyy sinne selkeät ohjeet, että näin sitä voi tehdä. Ja nämä Azuren ohjeet, koska on Microsoftin tekemiä, niin pitkälti pohjautuu tähän OpenAI:n ChatGPT-malleihin. Mutta tämä ei ole semmoinen suositeltava malli tällä hetkellä useammastakin syystä. Ensimmäinen syy on se, että joka kerta kun tuommoinen uusi iso kielimalli julkaistaan, niin me joudutaan tekemään aina tämä fine-tuning uudelleen. Eli joka kerta me päivitetään aina se meidän oma malli. Ja se on kohtuu työlästä ja kallistakin. Toinen on se, että se ei välttämättä tuo meille sitä suorituskykyä, mitä me tarvitaan, ja vaatii kohtuu paljon dataa. Eli on semmoinen mahdollinen, mutta ei kovin suositeltava tällä hetkellä. Tilanne voi muuttua tulevaisuudessa, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että ei ole kovin suositeltava lähestymistapa. No, mitä sitten me voidaan tehdä? Niin toki tämä ensimmäinen ja helpoin on tämä kohta 3, eli muokataan sitä meidän kysymystä tai taustainformaatiota sille mallille. Eli sen sijaan, että me kysytään, että voisitko kertoa Suomen suurimman kaupungin, niin me voidaan sitten taustottaa sitä, että me halutaan jostain tietystä näkökulmasta siihen kysymykseen vastaus. Esimerkiksi se, että se tekoälymallin täytyy toimia geologia-asiantuntijana ja kertoa meille taustoita niihin kysymyksiin, ja sitten voidaan antaa sinne jopa joku esimerkkivastaus, että vastaa tässä formaatissa. Ja sillä me saadaan jo huomattavasti parempia vastauksia sieltä tekoälymallilta. Ja tämä toimii monesti, eli useassa tapauksessa me saadaan riittävän hyviä vastauksia, voidaan käyttää niitä, mutta siinä on rajoituksia. Esimerkiksi se, että tämä tekoälymallihan ei tunne esimerkiksi meidän yrityksen sisäisiä materiaaleja, joita ei ole netistä saatavilla. Siinä koulutuksessa ei ole käytetty niitä. Tai sitten toisaalta toinen rajoitus on se, että se mallille syötettävä informaatio, mitä me siinä keskustelussa voidaan syöttää, on rajattu. Eli sen koko pituus on tuommoinen ehkä novellin mittainen teksti monesti ChatGPT:ltä. Eli voidaan toki syöttää tekstiä kohtuullisen paljon, mutta taas ei mitään isoja PDF-tiedostoja esimerkiksi. Eli mahdollisuudet on rajattuja.
Mutta sitten tällä hetkellä nyt eniten ehkä näkee toimintamallia tätä kohtaa 2, eli sinne mallille syötetään etukäteen informaatiota, esimerkiksi yrityksen tuotetuen PDF-iä vaikkapa 1000 kappaletta, ja se malli muodostaa niistä, tai se ympäristö muodostaa niistä semmoisen tietokannan, jota se käyttää, ja jossa se hyväksi käyttää sitten sitä tietokantaa sen vastauksen rakentamiseen. Eli silloin me voidaan antaa siihen meidän yrityksen sisäisiä informaatioita, ne ei näy mihinkään ulospäin sieltä, ja me saadaan tarkempia vastauksia. Katsotaan kohta seuraavalla kalvolla vielä vähän tarkemmin tuota ideaa. Ja sitten kohta 4 on tämmöiset toimivat agentit, eli nämä kielimallithan on lähtökohtaisesti tämmöisiä, että ne vastaa tekstillä aina, mutta ne voidaan myös yhdistää tämmöisiin toimiviin ohjelmistoihin, esimerkiksi nettihakuihin tai johonkin säätöalgoritmeihin, jossa sitten sen tekoälymallin antaman informaation perusteella vaikka käydään netistä hakemassa palautuksia. Eli kysytään joku kysymys suomen kielellä, tekoälymalli muodostaa hakutekstin, antaa sen vaikka Googlen hakukoneelle ja saa sieltä palautuksen ja muotoilee siitä sitten meille sen vastauksen. Eli niistä puhutaan tämmöisinä agenttiohjelmistoina. Katsotaan siitäkin lyhyt visualisointi tuossa seuraavaksi. Mutta nämä RAG-mallit, eli nämä oli nyt niitä malleja, joissa meillä on se yrityksen oma data sinne syötetty yleensä PDF-muodossa, niin toimivat niin, että sinne syötetään tämmöisen vektoritietokantaan ne informaatiot, ja kun se tallentaa sinne, niin se tallentaa pienistä pätkistä sen datan, eli vaikka 1000 sanaa aina peräkkäin. Ja sitten siellä on tämmöisiä 1000 sanan pätkiä niistä kaikista meidän yrityksen dokumenteista, mitä me on syötetty. Ja kun sitten käyttäjä täällä kysyy kysymyksen, vaikka tuotetuesta, niin sitten täällä on tämmöinen ohjelmistokomponentti, joka etsii siihen kysymykseen mahdollisimman relevantteja palasia näistä meidän PDF-dokumenteista. Ja sitten antaa tämän alkuperäisen kysymyksen ja sitten nämä valitut palat tänne suurelle kielimallille, ja sitten suuri kielimalli muodostaa niiden perusteella meille vastauksen, plus antaa sitten ne kohdat, että mistä dokumentista ja mistä kohtaa sitä dokumenttia se on ottanut sen tiedon. Eli kohtuu hyvin pystytään sitten myös löytämään se alkuperäinen kohta, mistä se on se informaatio otettu. Tällä hetkellä näitä toteutuksia näkee aika paljon, ja näitä on tulossa tällä hetkellä paljon markkinoille. No, sitten tämä toinen asia oli nämä agentit. Ja näissä agenteissa sitten tämä toiminto menee yleensä näin, että meillä on täällä taski, eli tämä on nyt se ihmisen syöttämä tehtävä sille tekoälymallille, ja se annetaan sille kielimallille. Se kielimalli muokkaa sitä, eli tekee tämän reasoning-osion tästä, eli muotoilee sen niin, että sitä voi käyttää siihen haluttuun tarkoitukseen, ja antaa sen sitten tänne Tools-osiolle. Eli täällä nyt on ne ohjelmistokomponentit, jotka tekevät jotain. Ja sitten tämä ohjelmistokomponentti, jos sillä esimerkiksi on pääsy nettiin, niin se tekee nyt sen actionin, eli vaikka sen nettihaun, ja saa sieltä palautuksen. Tai sitten, jos me vaikka halutaan säätää meidän asunnon lämpötilaa, ja me on kytketty tämmöisen kielimallin kautta se säätö, niin me voidaan täältä sitten pyytää, että nyt täällä on vähän lämmintä, että voisitko viilentää tätä lämpötilan säätöä, niin se voi sitten meidän pattereita säätää tätä kautta. Eli tämmöisiä
on tämän hetken tilanne näiden osalta. Eli noita RAG-malleja ja sitten näitä agentteja tällä hetkellä kehitetään kohtuu paljon sekä tämmöiseen tutkimuskäyttöön, mutta myös aika paljon erinäköisiä yrityssovelluksia molemmista on joko olemassa tai tulossa. Ja jos haluaa itse kokeilla kumpaa tahansa noista lähestymistavoista, niin löytyy tämmöinen Anything LLM-ohjelmisto. Sen voi asentaa omalle tietokoneelleen ja sen voi konfiguroida sitten käyttämään haluttua kielimallia. Eli esimerkiksi nyt OpenAIn jotain GPT-mallia tai sitten näitä Metan malleja tai sitten vaikkapa Azureen niin tehdä oman appin. Eli voi pyörittää joko omalla koneella netissä privaattiversiota tai sitten julkista versiota. Voi valita, että mitä kielimallia se käyttää. Ja sitten vastaavasti siellä on näitä agenttitoimintoja, joihin pystyy sitten täällä alapuolella näkyy nämä RAG-mallit, eli se PDF-ien syöttö sinne ja yläpuolella sitten erinäköisiä toimintoja, joita voit kokeilla. Eli jos on kiinnostusta ja haluaa itse leikkiä asioilla, niin suosittelen tätä ohjelmistoa. Löytyy tuommoista osoitteesta kuin anythingllm.com. Eli tuossa oli semmoinen tämän hetken tilanne noiden suurien kielimallien osalta, missä niiden osalta mennään, mitä niillä voi tehdä tällä hetkellä. Ja katsotaan seuraavaksi sitten vähän taustaa ja muita tekoälynäkemyksiä. Eli mitä muuta tekoälyllä voi tehdä, kun pyörittää näitä suuria kielimalleja. Eli tähän on listattu nyt erilaisia käyttötapauksia. Eli löytyy terveydenhuoltoa, automotiiveja eli autoihin liittyviä teknologioita, valmistusta, energiaa ja niin poispäin. Ja jos mainitsen muutamia käytännön esimerkkejä, niin esimerkiksi terveydenhuollossa niin paljon käytetty, tällä hetkellä käytetään tekoälyä paljon, niin on noin syöpäsolujen tunnistukset, eli kun otetaan tietokonetomografia, kuva, magneettikuva, niin sieltä kuvista sitten erikoislääkärit on etsinyt niitä syöpäsoluja. Ja tätä materiaalia on ollut paljon, kuvamateriaalia, niin sitä on voitu käyttää sitten tekoälymallien kouluttamiseen. Ja sitten nykyään tässä prosessissa käytetään jo paljon tekoälyä, ja jos miettii sitä suorituskykyä tekoälyn ja ihmislääkärin välillä, niin tekoäly on tarkempi, eli se löytää pienemmät syöpäsolut, se löytää tarkemmin ne syöpäkasvaimen laidat, mutta sitten taas ihmislääkäri pystyy yleensä paremmin sitten sen kokonaisarvion tekemään kuin tekoäly. Eli yhteistyössä ihmislääkäri ja tekoäly niin tekevät parasta kokonaisuutta, eli paras hyöty saadaan, kun siinä on sekä se ihminen että se tekoäly siellä toiminnassa. No, automotiivipuolella vaikkapa nämä itsestään ajavat autot on tekoälytutkijoilla kohteena. Ne on ollut jo pitkään ja tulevat vielä olemaan. Eli se, että tuommoinen itsestään ajava auton tekeminen, niin se ei ole yksi ainut tekoälymalli. Se ei ole semmoinen malli niin kuin ihminen, joka osaisi tehdä kaikki ne asiat, vaan sillä on useita eri tekoälymalleja. Yksi tekoälymalli seuraa ympäristöä, eli mitä visuaalisesti näkee siinä ympäristössä. Onko siellä muita autoja, jalankulkijoita, missä menee tie ja niin poispäin. Eli luo sitä ympäristötietoisuutta. Sitten on toisia näitä
tekoälymalleja, jotka sitten tekee taas eri asioita. Vaikka tekee päätöksiä, että pitääkö vaihtaa kaistaa, tai sitten kolmas tekoälymalli tekee taas sitten tätä reittisuunnittelua, eli mitä kautta ajetaan. Eli siellä on useita eri tekoälymalleja, jotka toimii yhdessä, ja sen takia tuommoisen itsestään ajavan auton tekeminen on hyvin haastavaa, että se kokonaisuus saadaan toimimaan. Eli hyvissä olosuhteissa ei ole mitään ongelmaa, esimerkiksi jossain Kaliforniassa, jossa on kaistamaalaukset kunnossa, niin itsestään ajavat autot toimivat tosi hyvin. Mutta sitten taas täällä Suomessa tällä hetkellä, kun on paljon lunta, ei ole selkeitä tienlaitoja, ei näy maalaukset teissä, niin semmoisen kokonaiskäsityksen ja toiminnan ymmärtäminen tuommoisella itsestään ajavalla autolla niin on tällä hetkellä vielä aika kaukana. No, mitä muita tämmöisiä toimintasovelluksia on, niin vaikka tuotannossa voidaan tuotannon laatua seurata, eli tuotantolinjalla meillä on kamera, joka kuvaa, tai röntgen, joka kuvaa sitä meidän tuotantoa, ja sitten pystytään seuraamaan sitä laatua ja valmistusvirheet esimerkiksi löytämään sieltä. Tai sitten rahoitusalalla voidaan tehdä tekoälymalleja ja käytetäänkin jo semmoisiin tarkoituksiin, että esimerkiksi nuo lainahakemukset tai vakuutushakemukset, niin tehdään sitä riskiarviota sen perusteella, että mitä tietoja siitä hakijasta on olemassa. Tässä on tietysti rajoituksena nämä lainsäädäntö ja esimerkiksi EU:n nämä asetukset, että mitä tekoälymalli tai ihmisen datalla saa tehdä, millä perusteella saa luokitella ihmisiä ja sitä heidän takaisinmaksukykyään, mutta helpottaa ja nopeuttaa sitä lainahakemuksen käsittelyä. Tai sitten toinen esimerkki voi olla tämmöiset huijausten tunnistukset, eli jos jotain epätavallista tapahtuu siellä, niin pystytään tunnistamaan, että hei, nyt täällä tapahtui jotain semmoista, mikä ei ehkä nyt ole ihan normaalia, ja sitten voidaan lähteä etsimään, että onko siellä taustalla virheitä, eli onko kone tehnyt virheen siellä ja pitää korjata, tai sitten, että onko siellä huijauksia tapahtunut. Eli hyvin monenlaisia eri sovelluksia on jo olemassa. Ja ehkä nostan vielä tuon logistiikan, koska se on ollut semmoinen myös, jota on paljon jo käytetty. Eli pyritään etsimään kustannustehokkainta tai nopeinta tapaa kuljettaa tavaroita. Eli pystytään optimoimaan esimerkiksi ajoreittejä, jos on erityisesti isoissa kaupungeissa, Yhdysvalloissa, niin on esimerkiksi tehty tämän tyyppisiä ratkaisuja, jotka pyrkivät sitten etsimään niitä paikkoja, joissa risteyksessä pystyy kääntymään oikealle. Eli se on aina nopeampaa kääntyä oikealle kuin vasemmalle, niin ne pyrkii tekoäly optimoimaan reitit niin, että se kääntyy mahdollisimman paljon oikealle siellä reitin varrella, jolloin se ajoreitti muodostuu nopeammaksi kuin sillä tavalla, että se menisi lyhintä reittiä. Eli tämän tyyppisiä erilaisia sovelluksia on jo olemassa. Ja jos katsotaan vähän meidän opiskelijaprojektien kautta nyt näitä esimerkkejä, mitä me on tehty, niin tässä on nyt viime keväältä opiskelijaprojekti, joka on tehty crowdsourcalle, eli yritykselle, joka siis kerää informaatiota ihmisten tekemien asioiden kautta. Eli esimerkiksi tässä on kerätty tietoa kaupungin kaivonkansista. Eli missä kaikkialla kaupungissa on kaivonkansia. Sieltä saa kuvan, sieltä saa GPS-koordinaatit ja sitten kaupunki saa semmoisen kattavan käsityksen, että missä kaikkialla heillä on tämmöisen viemäriverkon kaivonkansia. Ja tavoitteella heillä oli se, että he pystyvät sitten sekä katsomaan niiden kuntoa, että sitten myös tarkistamaan, että heillä on piirustukset ajan tasalla.
Ja tässä esimerkissä niin huomataan, että täällä on erinäköisiä kuvia. On kaivonkansia, jotka on hyvin pieni osa siitä kuvasta. Voi olla useita kaivonkansia ja osa voi olla hyvinkin epäselviä, että onko siellä kaivonkansia. Mutta se suurin haaste tämän datan kanssa tuli siitä, että näissä ei ollut informaatiota. Eli jos se olisi etukäteen siinä kysyttäessä tajuttu lisätä siihen, että onko kyseessä umpinainen vai tämmöinen avokansi, jos on reikiä, niin ihminenhän olisi voinut syöttää sen tiedon jo siinä vaiheessa. Mutta koska näin ei ollut, niin me tehtiin opiskelijaprojekti, jossa pyrittiin tunnistamaan, että mikä tyyppisiä kaivonkansia siellä on. Ja nämä mainitsemani haasteet esimerkiksi sen kanssa, että on useita kaivonkansia yhdessä kuvassa, ja ne voi olla vain pieni osa sitä kuvaa, niin hankaloitti hieman tätä tekemistä, mutta niin kuin näette, niin näissä esimerkkeissä tämä kokonaisuus on toiminut tosi hyvin. Eli kaikki nämä kuvat, missä täällä näkyy, niin on tunnistanut aivan täsmälleen oikein sen kaivonkannen, ja sitten on pystynyt vielä sen luokan sieltä ennustamaan. Eli näkyy aika pienellä siellä, mutta tuolla näkyy 2 ensimmäisenä, joka tarkoittaa näitä umpikansia, ja sitten taas toisessa kuvassa näkyy ensimmäisenä 1, eli ritiläkansi. Ja siellä perässä oleva lukema näyttää sitä tekoälymallin todennäköisyyttä. Eli tekoälymallithan aina kuvaa sitä todennäköisyyttä, että miten todennäköisesti tässä nyt on tämä kyseessä oleva luokka. Ja näissä nähdään, että tämä on yli 90% yleensä tämä todennäköisyys aina. Eli kun tekoälymalli on tunnistanut, että siinä on kaivonkansi ja kumman tyyppinen se on, niin on hyvin suurella todennäköisyydellä pystynyt sitten tunnistamaan sen oikein. Ja tuota todennäköisyysluokkaa voidaan käyttää esimerkiksi niin, että jos se on hyvin matala, niin hylätään se tunnistus tai sitten annetaan se ihmiselle. Eli tekoälymallihan voi monesti toimia näin, että me annetaan se ihmiselle se informaatio, että tässä on jotain, mutta me ei tiedetä mitä se on, ja ihminen pystyy tekemään sitten sen päätelmän. Se voi hylätä sen tai sitten korjata sen ennusteen. Ja jos vielä tuosta kuvien määrästä muutama sana, niin tässä data-aineistossa meillä oli 10 000 kuvaa, ja niistä 10 000 opiskelijat käsin luokitteli noin 1000 kuvaa näihin luokkiin, ja merkkasi sinne tällä tavalla, niin kuin tässä on, niitä kaivonkansia. Ja perustuen siihen valmiiseen malliin, mikä meillä oli otettu netistä, plus sitten tämä luokiteltu 1000 kuvan datasetti, niin me opetettiin sitten se tekoäly, tai opiskelijat opetti sen tekoälymallin niin, että se osaa tunnistaa sieltä nämä kaivonkannet. Eli hyvinkin onnistunut sovellus. No, toinen esimerkki on sitten muutamia vuosia aiemmin, eli nyt en itse asiassa muista, että olisiko ollut 2 vai 3 vuotta sitten, tai 3 vuotta sitten, tämmöinen opiskelijaprojekti, jossa tehtiin Talenomille, eli tilitoimistosovellukseen tekoälymalli, ja siellä tavoitteena oli automaattisesti tiliöidä niitä laskun rivejä. Eli laskulla oli vaikkapa nyt bensalasku, niin katsottiin, että mille tilille se bensalasku pitäisi sitten sieltä laittaa. Ja tässä meillä oli käytössä Talenomilta saatu tämmöinen valmis data, jossa Talenom oli käynyt läpi se, että siellä ei ollut esimerkiksi ihmisten nimiä, rekisterinumeroita eikä muita tämmöisiä tunnistettavia kohteita. Eli silloin se meidän käsittelemä data ei sisältänyt enää mitään henkilötietoja tai muita yrityssalaisuuksia. Ja sen koko oli noin 1000 laskua ja siellä tuommoinen 4500 laskuriviä.
Ja näistä 4500 laskurivistä niin osa käytettiin siihen, että koulutettiin mallia ja sitten osa siihen, että tarkastettiin, että miten hyvin se meidän malli toimii. Ja lopputulos, mikä saavutettiin, oli tässäkin tosi hyvä. Eli valitsin tähän 2 semmoista projektia, jossa lopputulokset vastasivat tosi hyvin tavoitteita. Niin täällä pystyakselilla on se oikea tilinumero ja vaaka-akselilla on sitten toi, mitä se meidän tekoälymalli ennusti. Ja niin kuin nähdään, niin suurin osa on mennyt oikein, eli suurin osa pisteistä, tummista pisteistä, niin on tässä diagonaalilla, eli siinä keskellä, että tilinumero sekä ennustettu että oikea, niin ne on samoja. Ja sitten me nähdään täällä, että täällä on muutamia tilejä, joissa ennustus on mennyt väärin, yksittäiset ennusteet, ja sen takia, että täällä on näitä pisteitä täällä ympäri muutamia. Ja yleensä nämä johtuu semmoista asioista, että tiliointihän ei ole yksiselitteinen, eli joku toinen kirjanpitäjä voi tilioida saman laskun toisella tavalla kuin toinen. Tai sitten se, että sillä on niin vähän dataa jollakin tietyllä tilillä, että se tekoälymalli ei ole pystynyt oppimaan sitä asiaa. Tai sitten kolmantena voi olla se, että ajan suhteen niin meillä muuttuu ne meidän säännöt. Eli me on aikaisemmin toimittu eri tavalla ja sitten nykyään me toimitaan toisella tavalla. Eli tämmöistä taustatiedoista johtuen näitä virheitä aina tulee. Ja tässäkin se toimintamalli monesti on se, että meillä on se varmuusnumero siellä, joka kertoo, että miten varma tämä meidän malli on. Ja kun se varmuus ylittää tietyn tason, niin sitten me annetaan se oikea tai ennustettu tilinumero sinne, mutta jos se jää sen kynnysarvon alle se mallin varmuus, niin sitten me annetaan se ihmiselle, että voitko katsoa tämän. Ja kun meillä oli annettu tehtäväannossa, että miten se on riittävän tarkka ja mahdollisimman kattava se ennustus, niin tämä kuva ja tämä esimerkki nyt on saavuttanut 96% tarkkuuden, ja silloin siinä oli se tekoälymalli oli tehnyt päätöksen tuommoista reilusta 80% niistä laskuista. Eli noin 20% se jätti sitten ihmisten luokiteltaviksi. Eli hyvin semmoinen konkreettinen projekti, jossa saatiin hyviä konkreettisia lopputuloksia. Tämä ei ole aina tämä tilanne suinkaan näin, että meillä opiskelijaprojektilta saadaan täydellisiä tuloksia. Monesti se tilanne on se, että esimerkiksi siinä projektin aikana huomataan, että datasta puuttuu jotain kenttiä, mitä me haluttaisiin sinne. Ja sitten todetaan, että yritys kehittää sitä heidän datan keräystään vaikka niin, että siellä datassa jatkossa löytyisi sitten paremmin vastaavuuksia. Tai sitten toinen tilanne on se, että se kokonaisuus on sen verran haastava, eli me ei pystytä opiskelijaprojektin puitteissa saamaan sitä maaliin asti, vaan me pystytään viemään se johonkin pisteeseen, jonka jälkeen toki me aina annetaan se tieto sinne yritykselle ja yritys pystyy sitä itse jatkamaan, mutta välttämättä me ei aina valmista sovellusta, valmista tekoälymallia saada yksittäisessä opiskelijaprojektissa tehtyä. Mutta antanevat kuvaa siitä, että minkälaisia asioita tekoälyllä pystytään tällä hetkellä tekemään. Ja nämä molemmat esimerkit, sekä tämä kaivonkansien tunnistus että tämä tiliointi, niin nämä toimii ihan normaalilla läppärillä. Eli toki vaatii jonkun aikaa sitä läppärin pyörimistä, että se tekee sen tekoälymallin koulutuksen, mutta siitä huolimatta niin pystytään tekemään myös omalla tietokoneella näitä asioita. Eli nämä ei vaadi suinkaan samanlaisia ympäristöjä kuin nuo suuret kielimallit. No,
Seuraavaksi sitten katsotaan vielä, että miten lähteä liikkeelle. Eli jos herää ajatus, että nyt olisi tämmöinen sovellus, jota haluttaisiin lähteä kokeilemaan, tai olisi hienoa, jos pystyttäisiin tekemään tämä ja tämä asia tekoälyllä. Niin miten tämmöisessä tilanteessa kannattaa lähteä liikkeelle? No, ensimmäisenä tärkeintä on se, että meillä on se tietty näköinen tavoite siellä. Eli me mietitään, että mitä me halutaan se tekoälyn tekevän ja miten tarkasti. Eli noissa kahdessa äskeisessä esimerkissä, niin siellä oli yritys miettinyt sen tarpeen, että mitä heillä on, ja sitten esittänyt sen, että meillä pitäisi nyt nämä tunnistaa erilaiset kaivonkannet, tai että meillä pitäisi pystyä saamaan tämä tiliointi tehtyä. Ja kun tämä tarve on tunnistettu, niin sille pitää jollain tavalla löytyä se omistaja, eli kuka pitää siitä huolen, että se oikeasti se sovellus, mitä kehitetään, niin vastaa siihen käytännön tarpeeseen. Monesti kun on se mikä tahansa tekniikka, vaikka perinteinen ohjelmistokehitys, niin ne ohjelmistokehittäjät ei välttämättä tunne sitä loppukäyttöä. Eli jos siellä on tuommoinen tarve, esimerkiksi tiliointi, niin ne ohjelmistokehittäjät eivät ole tilioinnin ja kirjanpidon asiantuntijoita, vaan he kehittää nimenomaan niitä tekoälymalleja ja ohjelmistoja. Ja silloin tämän omistajan tehtävänä on katsoa sitä siitä domain-näkemyksestä, siitä tietyn toimialan näkemyksestä, että mitä sen pitää tehdä sen tekoälymallin, että se olisi hyödyllinen ja tarjoaisi sitä lisäarvoa maailman paljon. No sitten kun meillä on se omistajakin sinne löytynyt, niin sen jälkeen meidän täytyy kerätä se datasetti, jolla me lähdetään sitä tekoälymallia kouluttamaan. Ja siinä tavoitteena, että me löydetään semmoinen datasetti, joka kuvaa mahdollisimman hyvin sitä meidän oikeaa käyttöä. Ja jos siellä on esimerkiksi poikkeustilanteita pitää tunnistaa, niin olisi hyvä, että siellä on niitä esimerkkejä myös niistä poikkeustilanteista. Ei pelkästään siitä, että kaikki toimii oikein, vaan esimerkiksi siellä, jos me tunnistetaan tuotannon virheitä, vaikka röntgenillä katsotaan hitsaussaumoja, niin siellä on myös esimerkkejä semmoista hitsaussaumoista, jotka jostain syystä ei ole onnistuneita. Ja sillä datasetillä sitten me voidaan lähteä luomaan tätä ensimmäistä tekoälymallia. Ja tuossa kuvasin jo noita meidän opiskelijaprojekteja, eli teemme mielellämme opiskelijaprojekteja yritysten kanssa, ja se liittyy nimenomaan tähän vaiheeseen 4, eli kokeillaan erilaisia asioita perustuen siihen tehtäväantoon ja datasettiin. Ja tämän lisäksi Kajaanin ammattikorkeakoululla on myös TKI-toimintaa, ja netistä löytyy esimerkiksi aikaekosysteemi, niin siellä tehdään myös näitä samoja asioita, ehkä pikkusen eri näkökulmasta kuin meillä opetuksessa, mutta myös tätä samaa asiaa. Eli lähdetään kokeilemaan niitä erilaisia tekoälymalleja ja lähestymistapoja. Ja sitten kun me on saatu niitä tuloksia, niin kuin äsken esittelin, niin sitten meidän täytyy arvioida, että onko ne riittävän hyviä. Toimiiko ne siihen meidän sovellukseen, antaako ne meille riittävästi informaatiota siihen, että me voidaan käyttää niitä. Ja monesti tässä tilanteessa huomataan, että joo, on paljon hyviä asioita, mutta se ei ehkä vastaa vielä siihen meidän lopulliseen tarpeeseen. Ja meidän täytyy sitten monesti lähteä muokkaamaan tätä datasettia, esimerkiksi keräämään lisää informaatiota, lisäämään sinne kenttiä tai muuten muokkaamaan sitä. Ja sitten katsotaan uusi kierros ja katsotaan, että paraniko tulokset. Ja tekoälymallit ja niiden kehitys, niin ne on tällä hetkellä hyvin tämmöistä iteratiivista toimintaa. Eli me ei voida sanoa, että me tarvitaan eksaktisti tämmöistä dataa, me tarvitaan eksaktisti näin paljon, vaan me joudutaan vähän kokeilemaan niitä asioita. Eli ensimmäinen arvaus yleensä vie johonkin pisteeseen ja sitten me muokataan sitä kokonaisuutta ja katsotaan se seuraava kierros. Ja
tuosta on erinäköisiä lukemia löytyy netistä, jos etsii, että miten asiantuntijat kertoo, että miten paljon eri kokeiluja pitää tehdä ennen kuin saadaan toimiva ratkaisu, mutta monesti tässä joudutaan useampi kierros tekemään ennen kuin saadaan hyvä malli. Ja täältä ehkä puuttuu sitten se kohta 7, eli käyttöönotto. Eli nämä, mitä tässä on kuvannut, niin liittyy nimenomaan siihen tekoälymallin kouluttamiseen ja toimintaan saattamiseen. Mutta sitten se kohta 7 on sitten se, että otetaan se oikeasti tuotantokäyttöön, joko yrityksen sisällä tai vaikkapa siellä nettisivulla chatbottina. Ja loppuun tässä vielä muutama huomio, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun näitä tekoälymalleja lähtee joko käyttämään tai miettimään. Eli ensimmäisenä tämä tulee monesti aina näissä esityksissä, mutta haluan korostaa myös tätä, että ChatGPT, Gemini, DeepSeek on netissä toimivia palveluita, joita pyörittää yritys, joka toimii Yhdysvalloissa tai Kiinassa. Ja silloinhan niihin ei kannata ikinä syöttää mitään henkilötietoja tai yrityksen luottamuksellisia tietoja. Eli ne voi silloin sieltä vuotaa sinne tekoälykehittäjän datoihin ja he voi käyttää sitä informaatiota johonkin, mihin sitä ei ole tarkoitettu käytettävän. Eli älkää syöttäkö sinne, vaan käyttäkää joko omalla tietokoneella pyöriviä malleja tai sitten yrityksen omia tekoälymalleja, jotka sitten on katsottu niin, että ne ei lähetä mitään dataa ulospäin. No sitten toinen huomio on se, että tekoälymalli ennustaa aina sitä todennäköisyyttä. Eli niin kuin tuossa äsken kuvasin niiden tiliöintien näkökulmasta, niin se kertoo, että tämä on se todennäköisin tili. Ja silloin me ei voida aina luottaa siihen, mitä sieltä tulee. Eli se riippuu siitä koulutusdatasta, se riippuu niistä todennäköisyyksistä, mutta esimerkiksi ne, mitä suuret kielimallit ennustaa meille, kertoo, vastaa, niin ne perustuu todennäköisyyksiin. Että näin todennäköisesti vastaisi joku ihminen tähän asiaan. Sen tekstin perusteella, millä se on koulutettu. Ja sitten jos sinne syöttää niitä vaikkapa sitä, että annetaan lääketieteen asiantuntijana vastaa tähän kysymykseen, niin sitten se pyrkii ennustamaan, miten lääketieteen asiantuntija todennäköisesti vastaisi. Mutta se on aina todennäköisyys. Ja silloin siellä voi tulla myös semmoisia hyvinkin järjettömiä vastauksia, jolloin kannattaa aina lukea se, mitä se tekoälymalli vastaa, ja sitten tarkistaa, että onko siinä mitään järkeä. No, sitten jos päästään ja halutaan lähteä tuommoiseen oman neuroverkon kouluttamiseen, esimerkiksi tähän kuvien tunnistukseen, niin se tosissaan onnistuu jo kohtuullisen pienelläkin datamäärällä. Eli monesti puhutaan aina, että dataa tarvitaan kymmeniä tuhansia tai satoja tuhansia näytteitä, mutta jos meillä on tuommoinen valmis kuvan tunnistusalgoritmi, niin tuommoisilla muutamilla sadoillakin kuvilla jo pääsee alkuun. Eli esimerkiksi kaivonkansien tunnistusohjelmisto niin on hyvä esimerkki, että siinä se koulutus tapahtui muutamilla sadoilla kuvilla ja saatiin tosi hyviä tuloksia. Eli aina ei tarvita tuommoista massiivista datasettia. Mutta sitten kuitenkin milloin sitä tarvitaan sitä dataa paljon on se, että jos me lähdetään joku tämmöinen täysin oma tekoälymalli tekemään. Vaikka semmoinen, joka pyrkii ennustamaan meillä tuotantolaitoksen vikaantumista, niin sille voidaan syöttää monelta anturilta tietoa ja se tekee sitä ennustusta, mutta jotta tämmöinen ennustus pystyttäisiin tekemään, niin me tarvitaan tosi paljon niitä näytteitä, että me pystytään sanomaan, että esimerkiksi se vikaantumisen todennäköisyys, millä aikajänteellä niin tapahtuu. Eli silloin me tarvitaan paljon, jos me ei pystytä käyttämään tuommoista valmista neuroverkkoa pohjana.
Ja niin kuin tuossa aikaisemmassa kohdassa mainitsinkin, niin monesti tämä ensimmäinen datankeräyskierros ei välttämättä tuo sitä haluttua tulosta, vaan me joudutaan tekemään sitä useita kertoja. Mutta tässä oli minun kuvaus siitä, missä tekoälyn osalta tällä hetkellä mennään ja minkälaisia asioita kannattaa ottaa huomioon. Ja jos on nyt niitä kysymyksiä, niin vastaan mielelläni niihin. Joo, täällä muutama kysymys näyttää chatista löytyvän. Ja jos vastaan ensin tuohon KAMKin kysymykseen, eli hintaluokassa, missä pyöritään noiden mallien rakentamisessa, niin jos me pystytään tekemään se meidän opinnäytetyönä niin, tai noita projekteina, niin monesti se vaatii ainoastaan, että yritys on valmis ja pystyy luovuttamaan sen datan ja on valmis käyttämään siihen aikaa. Eli niin sanottua maksua niistä ei ole, kun tehdään opiskelijoiden projekteissa se tekeminen. Toki sitten, jos on esimerkiksi palkataan opinnäytetyöntekijä yritykseen, joka pystyy tekemään myös näitä samoja asioita, niin sitten se on se opinnäytetyön tekijän palkka. Ja sitten ehkä kolmantena nostaisin sitten nuo TKI-toimintamallit. Eli ne monesti liittyy meillä TKI-projekteihin, jossa on myös sitä julkista rahaa mukana. Eli siinä voi olla joku maksu yritykselle ja se riippuu siitä, että minkä tyyppistä mallia tehdään ja missä projektissa. Mutta kannattaa ottaa yhteyttä, niin selvitellään ensin, että onko se opetuksen puolella vai sitten tämmöisessä TKI-toiminnassa oleva mahdollisuus ja sitten katsotaan sitä, että mitä se voisi kustantaa. Tässä vaiheessa jo kiitokset tosiaan Pekalle tästä hyvästä kattavasta esityksestä. Ja nyt jos vielä tulee kysymyksiä, niin voisi tuonne chattiin niitä vielä heitellä, niin vielä on hetki aikaa tässä käydä niitä läpi. Yhtenä kysymyksenä itse voisin tässä esittää, kun tämä tekoäly on näitä harppauksia ottanut aika paljon eteenpäin lyhyellä aikavälillä, niin miten kuvittelisit, mikä voisi olla semmoinen seuraava merkittävä harppaus tuossa tekoälyn käytössä tai sovellutuksissa? No, mä oon tätä itse pohtinut ja olen netistäkin katsellut professorien eri puolilta maailmaa kommentteja, niin kyllä voi sanoa, että kukaan ei oikein uskalla ennustaa, että mikä se on se sovellusalue. Eli ne teknologiat, mitä on olemassa, niin pitkälti tällä hetkellä kehitys tapahtuu siellä suurissa kielimalleissa, mutta niitä samoja teknologioita pystytään soveltamaan myös moniin erilaisiin ratkaisuihin. Esimerkiksi kuvien tunnistukseen tai näihin itsestään ajaviin autoihin ja niin poispäin. Eli ne sovellukset voi hyvinkin yllättää meidät, mutta ehkä sen voisi ajatella niin, että seuraavat toimintamallit pitkälti perustuu siihen, että pystytään joitain ihmisen tekemiä töitä automatisoimaan niin, että ihminen on siinä vaan tämmöisenä yhtenä toimijana ja sitten tekoäly tekee ihmisen puolesta paljon asioita, mutta mitkä ne sovellusalueet on, niin siihen on tosi hankala ja en uskalla oikein vastata tällä hetkellä mitään tuohon. Se voi olla tosi vähän semmoinen hankala ennustettava asia. Tuossa taustalla pieni kysely tehtiin tuosta, että miten moni on jo käyttänyt tekoälysovellutuksia tai niin kuin tekoälyä ylipäätään, niin melko suuri osa on siellä käyttänyt noita valmiita tekoälymalleja ja muutama vastaus tuli sille, että on jo ihan niin kuin omaakin käytössä, että kertoo ehkä siitä, että on kuitenkin kohtuullisen tuttu asia, mutta ehkä nämä sovellutukset on vielä omat varsinkin kehitteillä. Kyllä, tällä hetkellä tilanne on varmasti hyvinkin monen yrityksen osalta juuri tuo, että mitä on pyrkinyt kyselemään eri puolilta, niin olen saanut aika lailla tämmöisiä vastauksia, että on paljon kokeiluja, on käytetty valmiita
sovelluksia, mutta sitten taas se, että ei olla vielä ihan päästy siihen, että olisi päästy kehittämään niitä omia sovelluksia. Miten jos miettii noita yrityksiä, jotka miettii tuohon tekoälyyn hyppäämistä ja vaikka tuommoisen oman tekoälysovelluksen kehittämistä, niin mitä voisit heille antaa vinkiksi, miltä suunnalta lähteä asiaa niin kuin edistämään ja pohtimaan, että onko sitä oikeasti niin kuin hyötyä siinä omassa yritysliiketoiminnassa? No, ehkä ennen kuin edes menee tuohon, mitä äsken kävin läpi, niin nimenomaan sen prosessin miettiminen siellä yrityksen sisällä. Eli jos siellä saataisiin joku tekoälymalli, joka tekee jotain, niin mitä se yritys siitä hyötyy? Eli joko siellä vähenee se sisäinen työ, kustannukset pienenee, joku asia nopeutuu ja pystytään sitä kautta palvelemaan asiakkaita paremmin, tai sitten toisaalta saadaan esimerkiksi kilpailuetua siitä, että meidän tuote toimii paremmin. Niin tämä kannattaa lähteä ensimmäisenä miettimään, että mitä siltä tekoälyltä haetaan. Ja sitten lähteä sitä miettimään, että mitkä vois olla ne tekoälyratkaisut, millä datalla se pitäisi kouluttaa, että me päästäisiin vaikka siihen, että meillä tämä meidän sovellus tai tuote paremmin vastaa sitten siihen asiakkaan tarpeeseen, vaikka tarkempina ennusteina. Miten tuossa jos vielä miettii tekoälyä ja tekoälymalleja, että siellähän varmaan niin kuin pääsääntöisesti se kieli on englanti, mutta miten ihan tämmöisellä suomen kielellä, niin pärjääkö sillä myös siellä vai onko se käytännössä kehittäminen aina sillä englannin kielellä tapahtuvaa? Käytännössä noin suuret kielimallithan, nehän koulutetaan englannin kielellä ja sen takia ne toimivat paremmin englannin kielellä. Siellä on toki suomenkielistä dataa, mutta sitä on niin paljon vähemmän kuin englanninkielistä. Eli sen takia se suorituskyky on parempi englannin kielellä. Eli sama kysymys käännettynä englanniksi, niin monesti vastaus on parempi kuin suomen kielellä, johtuu siitä koulutusdatasta. Ja työkalut kaikkihan on englanninkielisiä, eli kaikki ohjelmistokehitys ja nämä ympäristöt niin on englanninkielisiä ja sen takia siellä se kieli tarvitaan. Mutta taas jos puhutaan sovelluksen puolesta, eli halutaan tehdä suomenkielinen sovellus, tehdään vaikka nyt se luokittelu noissa kaivon kansissa, niin toki kaikki nämä käyttöliittymäasiat pystytään tekemään suomeksi. Ja sen käyttäjän näkökulmasta se toimii täysin suomeksi, kunhan siellä se taustalla se kehitys on tehty englannin kielellä. Eli periaatteessa ei tarvitse unohtaa suomen kieltä kokonaan, että vähän vaan koulutuksessa sitä käyttää. Kyllä. Ei tainnut sen enempää nyt kysymyksiä tulla nyt, jos ei vielä viime metreillä joku sinne heitä, mutta tosiaan tässä vaiheessa kiitän jo kaikkia osallistujia ja sinua Pekka tästä esityksestä. Ja sen verran, että jos tulee kysymyksiä niin kuin ylipäätään tekoälyyn tai muuhun liittyen, niin tuossa vielä näkyy nuo DataEnterin yhteystiedot tuossa kalvolla, niin voi rohkeasti olla meihin päin yhteydessä ja tuonne KAMKin puolelle myös, jos tulee tuohon tekoälymalleihin ja sovellutuksiin liittyen kysymyksiä. Ja tosiaan meidänkin päästä sitten saatetaan olla osaan osallistujista yhteydessä puhelimitse tässä viikon sisällä. Tässä vaiheessa toivotan kaikille oikein hyvää päivänjatkoa ja viikonloppua ja kiitokset vielä Pekalle tästä hyvästä esityksestä. Kiitoksia ja oikein hyvää päivänjatkoa kaikille minunkin puolestani. Kiitos. Moikka.